niitä semmosia. Kyllä. Mä kävin Tubesta katsomassa sun maailmabiisiä ja silloin oli aika messevät näyttökerrat. Joo. Mitä 1,3 miljoonaa vai? Se on niinku joka 5 suomalainen. Joo, se oli aika jännä. Se oli semmoinen niinku... Mä itekin olin ihan, että mitä tässä nyt tapahtuu. Että se oli aika... En mä yhtään odottanut, koska mä tein tavallaan niin tahallaan sen videon silleen vähän niin kuin, tiedätkö, silleen, että siinä oli aika paljon komiikkaa mukana. Semmoista vähän niin kuin, mä tein sen niin kuin vakavasti, mutta sillä tavalla kuitenkin käyttää paljon huumoria. Mä tykkään miksaa huumoria ja komiikkaa, niin kuin räppiä ja muutenkin musiikkiin. Se on se mun tyyli. Se oli aika jännä, että se niin kuin, sai tommosen huomioon. Mä en ollut yhtään odottanut sitä. En todella, mä ajattelin, että jotain 50 olisi tosi hyvä, niin kuin, että 100 olisi niin kuin 200. Mä olin koko ajan, että se nousi sieltä. Mä olin aivan, että what is happening? Oikeesti, että en tajunnut mistään mitään. Se oli ihan crazy. No siis, jos tarkoitus oli viihdyttää, niin 1,3 miljoonaa näyttökertaa kyllä kertoo, että se on niinku onnistunut. Joo. Miksi sä ajattelet, että just toi sun biisi sai noin kova huomio? Siis kun se oli niin outo ja sairas. Outo ja sairas. Siis semmonen ihan sikkiin meno, eihän se mitään järkeä ollut. Mut mä sit mietin, että sanotuksia tehdessä, mäkin olen siis semmoiset sanotukset, että ne on niin ärsyttävät, niin kliseiset, niin yli, että se meni niin yli, että siitä tuli hyvä. Tavallaan. Meinaatko niinku, että se oli jollain tasolla joke? Ei se tavallaan joke ollut, se oli ihan, se teki tehtävänsä, mä breikkasin läpi sillä biisillä, mikä oli just se idea, mutta juuri siellä hassulla härskillä tavalla, niin kuin, että kaikki oli niin siellä vedessä, katso tälleen näin, ja yli klisee juttu, avo-auto, semmoinen paska-auto sinne, menee tälleen, niin ei mikään semmoinen, että semmoinen miljardien kauhea, ja sitten se hirveä kaara, tommoinen niin mennään tommoselle pieruun ja sit siellä lukee joku vyrtti lukee tuolla, se oli ihan paras kohta se vyrt-kohtaus, ja meille se vähän niin kuin ikään kuin maskataan pois. Siinä näkyy siellä. No, sanoi, että kyllä huomasin kyllä. Että kyllä se tarttuisi saada niinku hymy kasvoille. Joo. Sehän on se idea. Että en mä tehnyt sitä silleen niinku, oli, vaan niinku...